ainakin pelätään täällä nyt tästä. Joo, no niin, Vincent ajaa hyvin. Mitä aina mä tää tyyppi. Mihin pitää jarruja käytetä. Hyppyri. Ooo. Toivottavasti tässä on hyvät jouset. Toivottavasti sä et osaa törmää mihinkään. Mä osaan. Ooo. Ai sä osaat ajaa, sanoo se, joka törmäsi eikä kerran, kun ajoi jotain, niin törmäsi rekkaan. Hiljaa. Kato nyt tätä, you see this. Oh fuck, oh fuck. En mä ehkä tähän halua jäädä edes nampumaan. Sakri, ne pommittaa meitä. Jep. Aa, mua ammutaan selkää. Oo, oh, sillä oli. Wooo, mä vaan seuraan sua. Mulla on pororeit. Pororeit. Päin kiveen. Noni. Oho. Kuinka oikeesti ois varmaan lentänyt mopo? Oh. Menit sä minne? Mä menin jo vasemmalle. Mä menin oikealle. Oh oh. Aa, tässä pitää kääntyä. Mä oisin vaan mennyt ajan läpi. Oh oh. Kato tää. Jump. Moi. Oh, mä menen. Mitä? Wow, täysin rekki. Mulla on vielä levetä katolla. Okei, okay, näkyy. Oh. Varo. Oh, tässä olisi epic. Okei, mä menen tästä yli. Mä oon täällä tiellä. Säkin tuut näköjään. Sua ammutaan vähän. Ai vähän. Oo, silta. Tuntuu, että tää on vähän heikko silta. Ajan Mikke. Mä en näe mitään. Noi kuti ja savut tulee tohon. Tulee vaan ti. Se voi tulilta. Noni. Yes. Musta tuntuu, että kun saatat vaan eteenpäin. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Mä näin vaan, kun sä törmäsin sen kiveen. Ne pommittaa meitä. Aja. Aa, miksi ne osuu muhun noin hyvin? Aja luje. Osu nyt suhu. Osu molempiin. Miksi? Mä jäin jumiin tohon. Noo. Noo. Mä lähdin offroadille. Mä menin oikealle. Aa, ne pommittaa mua siis pelkästään. Joo, kun mä lähdin tänne vahingossa. Siis se heitti mitään. Oh. Hyppä seilma. No. Oo, kiviä. Missä oot? No, Mikke! Help you. Tuu kyytiin. Miks mun pitää ajaa? No. No, sä saat sit ammua. Ammu vähän. Teki niin varmaan paljon. Oon, vois kyllä kattoo omaa ruutu. Jep. Aa, tiukka kurvi. Koota ammu se tyyppi, joka on tykissä. No ei. Oh, se tulee uusi tyyppi. Mennään oikealle. Mitä voisit tuntea, että on vähän vaikeampaa ampua tässä näin, kun toisen kuin siinä sun rekassa? Varmaan oli vähän. Lentokone! Mitä me tehdään? Mene sen lentokoneen viereen. Sun pitää mennä lentokoneen viereen. Mä yritän. Niin. Hyppää Mikko. Ei jätä. No. Ota mun kädestä. Sä et osaa ajaa. No. Mä vaan vein semmosen. Semmosta zigzagkin. Shit. That was close. You okay? Yeah, I'm fine. Se oli lähellä. Hey, Emily. Great flying. You guys are crazy. Vincent, you're gonna have to pay me triple for this. Ehkä me saadaan sillä timantilla, me saadaan esimerkiksi. You're not gonna hear me say this often. But thanks. You too, Leo. Oh, toi oli niinku you know kaameita sekamelska. I'm gonna write that letter to Carol. Hyvä. That's a great yes. idea. Hey, Emily. You have a pen and paper? Wait, now? Why not? Nyt kirjoitetaan, me voidaan ite miettiä. It's a long way home. You got anything better to do? Kivipaperisakset. Really. Sadasta poikki. Ne. All right, then.
Musta tuntuu, että me saadaan vielä yksi episodi. Jotenkin mä oon nähnyt niitä jotain kuvia, niin musta tuntuu, että me saadaan vielä. Tai niinku videoiden thumbnailia. Sit endingistä. Päätä se. Mä sanon, että lopetetaan. Saadaan yksi vielä. Olen sitä mieltä. Koska tästä tulee, jos tää jatkuukin, tästä tulee ihan liian pitkä. Mitähän sä kirjoittelet sinne? No, moi Yrjö, mä tuun heittää sut ikkunasta ulos, Yrjö. Hyvästi, Yrjö. Mä sä nukut. Joo, paikka vähän. How are we doing? We should be landing in 10 minutes. Okay. What's the plan? Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Are you okay, Vincent? Yeah. You sure? Yeah, I'm fine. Okay. Leo, what? Yeah. Me pitää hyppää laskuvarjolla. Yeah. Nyt vaan crashee kaikki. takaisin kotona. Emily, set us up. Emily, perkele! Okay. Jaa. Ainakin kaikki osataan asialla vaan meitä. Niin, Emily vaan chillaa sinne. Näet sä nyt habat tuolla? Emily, perkele. Et saa mitään maksu. Bitch. Missä se timantti on? Eikö se timantti? No. Everybody stand down! Kuka on tämä? Kuka olet sinä? Oh, onko tää pamppu käys? Jaa, pistol. Ei, ase. Sama asia. No. Mites? Käyt sä täällä usein? No! Ei. Sano. Hyvä lomaraha. Good job, Vincent. Mikke? I'm sorry, Leo. No! Vittu, että oot kusipää. Mä ehkä tiiän, kuka toi tyyppi tossa punaisautoissa. Se on Vincent. Eikö se ole se peli? Oh, true. Vähän näyttäis. Vähän näyttäis. Sit mä oon täällä, kato. Onks mä täällä? Oh. Jättäkää tykkäys, niin mikki tulee hakeutti juttu. Jaa, sä vaan salakuuntelet. Ah, mä poliisi. No, mitä sä äsken luulit? It's all there. Count it. Looks about right. Yeah, of course it is. You can always trust me. Kivat viiks. I'm not trusting nobody, my friend. Just saying, I'm a trustable guy. Yeah, yeah, I'm sure you are. Here you go. What do you think? Puhelin, shut the fuck up. Than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. All right, he's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Did you
You're in the area! Move in! Whoa. No! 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 Gary! Gary! Officer down! Somebody get a damn ambulance! Gary, stay with me. Please. I'm sorry, please. Somebody call an ambulance now! Hey, listen, Leo. You're in big trouble, you understand? Where's Harvey? Where's the Black Orlov? His name is Black Orlov. What are you, deaf? Varma. Niin sen Timon. You think you're funny, don't you? Tekee oikeaan toi seinä. What, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? Are you that stupid? It's all gonna rain down on you hard. You got it? Siellä sä oot. You're gonna have to talk at some point. You understand? He's not gonna say a word. Yeah. I know. There's only one option now. I'll get someone on vankilaan. It. James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him. Mm-mm. You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Gary was my brother. My flesh and blood. And he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Jos Sara ääni kuuluu tohon, just make it happen, James. Menkää, kertokaa Sarahasta viittoa, jos sä häiritset. You're under arrest, Leo. Mikki, sä oot kusimulkku. Gotta get that money. Nobody move! I'll fucking kill him! Only making it worse for yourself. Joo, Mikki, mä tapaan sut. Kossu, hei, rauhoitu. Turpa kii. You don't have to do this. You're gonna pay for this. Me lähetään. Get in the fucking car! Et saa ajaa. Fuck you. I'm fucking trusting you, Vincent! Leo, you need to calm down. Calm down! Are you serious? Look, I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please, just calm down. No niin, shut perkele. Up! Just shut the fuck up! On mitä ohjeita. Leo, please. Puhumaan. This is insane. I understand you're angry. But you got to realize that it's over, okay? Shut up, Vincent! You have nothing to say to me! You're nothing to me! I'm really sorry for everything. Please start the car. Sorry! You're sorry, huh? I can't believe you, you fucking rat! Oo, Mikke perkele! Sulla mi... Mikke! Mun ohjata autoa samalla! Oh shit! Oh no! Oh. Ups! Sun vika, et oo sun aja. Haista vittu, sä saakeli koskit siihen aseeseen ja... Oo, me ollaan järven pohjassa. Mikke, meidän pitää mennä ulos. Sä yritit just tappaa mut. Sä petit mut. Of course I did. I gotta get that money. Pitää uuja. Kana kala. Mä löysin veneen. Work you polychump! Oh fuck. Yeah, just a bit more. Damn it! Come on, no. I can't let you get away! Fuck! You're a dead man, Vincent! Hey, fuck. Vincent! Over here! Come on! Hurry up! Any my man! It's getting away! Come on! Come on! Right, hey!
Go, go, go. Oh fuck. Oh fuck. Aim for the engine! We need him alive! Ei, et se mikki muhu asu mitenkään. Kiva kun mikkiä häiritään siellä tärkeässä tilanteessa. Kun noin lähti lääkärin. Perkele. Oh, mitävä. Vincent, you crazy bastard! Mikä sä tiedät, että sä tykkäät ampuu mua? Tai se... Niin avallaan vaan. Tää on vittumainen sä, peli, ei tää peli voi tehdä mulle tälle. Mä oon niin pro driver, niin et sä osu mua. Oho, mihin tää lentää? Sammuttaa sun veneen. Mä oon ihan edes siellä. Niin se, toi sanoi, että se... Se ei pitää hankkia mut elävänä. Oh shit. Kuinka lähellä saat sitä? Ehkä mä annan sun mennä sinne. Et. No mikä... Oo... Oh, et sä ees saa mua. Ehkä sä yrittäis. Oooo... Oho, mitä? Oo... Nooo... Wow. Oh, tää vene on ihan yhtä paskana. Se oli siis. Oh, kyllä. Toi. Oh, tää uppoo tää vene. Täällä on nolla helppi. Se uppoo. Oh, oh. Taika sä äär. Nuu! Ah, mä oon vielä hengissä. I'm still alive, I'm barely breathing. No, mitä sä oot nyt? Päästä otet tuosta vasemmasta käynyt. Vois. There! Down on oh. The right! See him running! Set us down over there! Okay! Missä ajattelit mennä? Entäs tiiä? Miksei tässä ollu voinu olla vaan onnellista loppua? Tässä tulee. Älä on niin negatiivinen. On. Tätä kyllä tosi vaikea pelata nyt. I'll go this way. Niin joo. Alright. Voit tappaa ton muija, jos haluut aina mennä. Mitä tää muija miettii? Mitäs se vaan vituttaa mun täällä? Senkin nimi on varmaan Yri. Eikö no niin, kama on se muija, kun tulee sieltä. Jes, tapas se, ammu se. Perkele. Go! Don't do anything stupid, Leo. Shut up! Just go! Mene vittu. I don't wanna hurt you, Emily. Get pushed. Oh. This is ei, on sama. Sillä oli perun, varmaan. Get out! Mene vittu, Emily. Go! Mä asun takana. Leo! Oh. Please stop this. How's it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this. I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence? You're a dead man, you piece of shit. What about your son, Alex? Shut the fuck up. Don't you mention this. You don't get to mention this. So na you hear that, you piece of shit? You're a dead man. You piece of shit. Nyt perkele. Oh, oh, yks vei yks. Oh no. Yks vei yks. Kumpi on paree? No. Yks vei yks. Missä sä oot? Siellä. Yks vei yks. On. Yks. Ei, taika sääd. Oh. Oh, mä hittasin. Had enough? Oh. I got plenty more bullets. Oh, hittari. Et ammu mun suojaa pois. Oho, pakko ampu. Oho. Sä vaan tiputtelet näitä mun juttuita. Ei saada. I'm just getting started. You're gonna pay for this. Oliko hyvä idea? Oh fuck, sinne menee mun suoja. Take you down.
Oo, mitä sä teet? Ai! Oo! Oo, get wrecked! Get wrecked, son! Missä meet, hippusi? Mä en karku. Oh. No. Mä mä katolla. Niiken pitää lisää tyty, tyty, tyty. Eikö mitään semmoisen Star Wars tappelumusiikki? Ah, niin. Opa. Sulla on high groundi. I got the high ground ainakin. Oh. Opa. Äijä taitti omakee. Kuuntele tätä musiikki. No. Hetke, älä oma. Eiks oikin sad? No. Ah. Oh. Mä otan vähän damagea. Eikö mun pitäis ottaa vaan sun tappoa, mut mä en halua tappoa sun. Ei. Tää menee miten menee. Alright. Now! Easy. See? It's down. Push it away! Heitä se vittu. Leo, don't do this. Shut up! On your knees! I said on your knees! Et ota sitä aset siitä. Oh. Oh. Missä vielä taistellaan? Missä sä oot? Tuolla. Oh, Hedu. Tää oli intensiivinen. Oh. Omi! Mitä mä painoin sun R2:sta, se ei toiminut. Näinkä itse, mulla sä olit, mä en edes ottanut susta kiinni. Otis mä susta sun otit. Kiinni. Mun mielestä. Se on pitää... No mulla mä painoin R2:sta, mut se ei ottanut takedown, niin sit sä hit ottaa muka se. Se pitää nähdä oikeesti, mulla se niinku alussa, mä vaan heitin sut sivuun ja sit alkoi jossain vieressä mä heitin. Oh. Niin mä oon luotiliiveä sitten. Luotiliiveä. Luotiliiveä. Oh. Ota siitä. Perkele. After all that we've been through some things, but it's okay. Perkele. Oh Jyrjö, heitä se ikkunasta, heitä se ikkunasta, heitä se ikkunasta. Tämä on flashback. Heitä Jyrjö. Tää on niin tunteellista. Niin jo. Mun vuoro pitää sua turpaa! Oh. Kumpikaan meistä kuolee? En. Sun on ainakin heltti aika korkein verrattu muuhun. Eeppisin tappaleikin. Oh. Slow motion. Mä en halua lyödä sua! Oh, sä potkasit. Et halua lyödä näköjään. Eh. Siinä sun vaelma. Hyi helvetti. Mä kuolen just. Mä riippaan. Aa. Noo. Nyt on paska korispelaaja. Mut ei se osaa kisata, ei. Tästä muuta tulee saakelin pitkä, mut voi vaan. Se grand final. Niin. Ei. Mä en halua. Et nyt viet... Propaani tämmönen pullo, räjähdysjuttu. Oh fuck. Kumpi on nopeempi? Oh no. Mulla on huonot. Mitä mulle ei toimi tää täppäys? Men! No! Kuin mä oon näin hidas? Varmaan jotenkin sulla on niin vähän helppiä. Niin, tyyli. No. En mä halua ampua! Tähän! No. Mä ammuin sua päämiä. En mä halua miksi rintaa? Oi. No. Ammuin sitä keuhko. Yeah.
Nyt on I'm sorry. Sori kun ammuin sua, en sitä halunnut tehdä sitä mut pelipakotti. Oh no, se on se kirje. Oh no, Hanne, no. Mulla tallens nyt toi. Niin mullakin. Oh no. Oliko se siinä? Mä sanoisin, että puolitetaan niinku tähän kaksi jaksoa. Niin mäkin menen sieltä. Vois. Noniin. Meikäläinen. Oh, mikä parta. Mä tain nyt päästä vankilaan tätä, en mä tiedä miten mun tyyppi pääs karkuun tuolta. Jos se oli kyttiähän. En mä tiedä. Nyt sä vasta jää sitä kirjettä. Vähän myöhässä. Äijä hei. Onks toi mun paku? Joku lapsi vaan keinui sen. Ove alta. Ei. Nähäks me? On se avas. Ah, siellä Yrjö. Yrjö? Yi helvet. Nyt se kattoo vaan alas ja yhteen. Carol. I just wanna say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with to get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever, Vincent. Mä yhtään tiedä, että tässä on varmaan pari niin kuin loppua tässä pelissä, mutta mä yhtään tiedä, että niin kuinka monta niitä, että onko se vaan, että toinen kuolee ja toinen sitten. Mä veikkaan toinen ja toinen. Mm. Et mä en tiedä, onko tässä, että molemmat pysyy. Mm, tuskin. Oispa. Mm. Hey, buddy. Hi. Nah, no, not motelless. Hey. Linda, are you guys ready to leave? We are. Are you sure no one was following you? Yeah, yeah. We're fine. Niin, jos pääs karkuun sieltä. Are you okay? Mm. I am. I'm fine. Minä ne lähtee. Oh.
Näette kuva, näetit viiksi. It's my boy, Big Viiksi Varma. Yrjö. Kohta joku tulee tuolta vetää näitä päähaulikon. Se olis vähän brutaali. Just täällä kiva loppu. Ready. Aim. Sinne on puhuttu tyyppi tos edes. Prank. Tai kaikki nuo ihmiset tos. Prank, bro. Tunnia asetus. Joo. Prank, bro. Älä itke nyt vittu. Näitä Yrjölle esimerkkejä saatana. Mikäällä niilikee. Kato joku papparainen tuolla. No mut ei se mietti jotain. Onks se mun sitä? Tähän vaikea vaan kommentoida näin. Tätä on tapahtunut, muuten voi katsoa. No. Mikälainen se toinen loppu ois ollu? Se et saa sit kuolla. En mä tiiä. Tää peli nyt oli tässä. Tää tuntuu ihan semmoselta elokuvalta. Niin tuntukin. Kun on elokuva. Niin. Aika sad. Tuota... Mut mä voisin niinku sanoa, että niinku mä mainitsin vielä, että nää kaksi viimeisintä jaksoa me kuvattiin nää putkeen. Ja sitten niin päätettiin sitten tehdä nää kaksi semmoista erillistä jaksoa. Mut joo, et kiitti kaikille, jotka niinku tykkäs tästä jaksoa, tai tästä niinku sarjasta. Tosi kiva niinku kuulla, että tykkäsit tosi paljon, ja mä itse tykkäsin tästä pelistä tosi paljon, tosi hyvä peli, että... Mikä peli pelataan koskaan seuraavaksi? Niin, semmonen, että jos teillä on jotain pelejä, mitä me voitais pelata yhdessä tai joku tämmönen, ja ehdotelkaa vaan, niin se on ihan kiva, ja katsotaan sitten, kun tulee joskus joku samanlainen, samantyyppinen peli, niin kuin tää, mitä voi pelata tälleen friendikään samalla lailla. Away Outtossa 2. Semmonenkin ois ihan... Mut silleen niinku kyllä te ymmärrätte, että semmonen me voitais mitenkään pelata läpi. Tää on tosi hyvä peli, tää on tosi haikea loppu. Ite mä en siinä niinku ollu, mä en ois halunnut ampua kyllä yhtä, mutta mä veikkaan, että sit ei varmas päässy eteenpäin. Niin. Mä veikkaan, että ei. Mut joo, mä tykkään tässä Mikki, onks levelle tää sanottava? Aika sad loppu, että like voisin... if you cry every time. Niin. Every time you... drop a tier, like the video and subscribe and joo. No niin. Tää taas meni tällaiseksi dänkiksi. Tilatkaa, tykätkää ja loppu räjähdys.